4615. 4615. Mä menen tonne yleisöön taas, niin sit lähet hetken päästä tulleessa. Ja vastapäivän suorakin. Voit tulla. Ihan hihnan päästä. Mitä? Hihnan päästäkin. Ja sitten kun No niin. Selitä kanssa tuli. Se on Pontiac. Pontiac. Hei. Pontiac. Hei. Mitä täällä on ikää? 18 kuukautta. Okei, se on justiin täyttänyt sen iän. Okei. Ootko sä ohjannut koiraa aikaisemmin? En ole MH. Luonnetettu. Joo. Okei. Mä kuljen sun kanssa radan läpi ja kerron aina mitä sä teet missäkin vaiheessa. Ei tarvi muistella näitä menneitä. Mä lainaan sulta koiran Pontiacin kanssa ajelulle. No niin, pidäs tosta hihnan päästä, kun vähän kuvaluun sun koiraas. Hyvä, se varmaan riitti. Sitten me ruvetaan leikkiä. Eli sä saat ottaa kaluttinen irti. Joo. Ota kaulapannasta kiinni. Anna mulle se hihna, niin pistetään taskuun sen ja tähän meidän jalkoihin. Ja mä annan sulle täältä koiran kokoisen patukan. Sä saat laskea koiran irti, kun mä annan tän sulle. Vedä pari vetoa maata myöden ja heitä mulle. Mä heitän takaisin ja taas heität mulle. Ja sit mulla on 2 minuuttia aikaa saada se kiinni. Joo, katsotaan sitä tilannetta sitten. Nyt ensin leikitään. Laske koira ensin irti. Ja heitä mulle. Ja sitten me ottaa lelu ja toistetaan leikki samalla lailla. Kutsua sitä kaulapannasta kiinni. Sitten lähdetään lähteä se mun kanssa leikkimään. Ja se irti. Kutsua sitä. Pontiac. Noin. Täällä pieni lenkki tossa ja